What's up levelin katsojat. Ollaan tullut tänne aurinkoiseen Roomaan. 23 astetta ja tullaan tänne Pantheon kierrokselle. Sinne on yksi mun suvun perustajista haudattu Paavin lahjoittamaan tämmöiseen arkkuun. Ja kierros ei maksa mitään, mutta naamavaipat pitää olla täällä. Että tonni tulee sakkoa joka henkilö, kelle ei ole vaippa naamalla, sille paikalle. Missä se on ilman sitä vaippaa. Eli aika hullut säännöt täällä, mutta koitetaan nyt pärjätä. Täällä onneksi tämän vaipan voi pitää silleen, että nenän kautta voi hengitellä, niin ei vituta niin paljon. Ja lähdetään tsiigaan, mikä meininki. Ja nyt laitetaan aamavaipat päälle ja mennään kierrokselle. Täällä turistit innoissaan ohittelee niin kuin meissäkin äsken. Koitetaan selvitä. Helikoptereita lentää koko ajan täällä yläpuolella ja suuttereita. Kato, hyvä sitä. Hello. Tää on ihan täys tää meistä. Katsotaan nyt, onko mitään järkeä tulla tähän. Tää on kyllä uskomatonta arkkitehtuuria, että jos katsoo näitä tätä pelkkää porttia tässä. Ihan sairasta. Täällä on näitä karabiniereja, ne on sellainen poliisin, no sellainen yksikkö. Täällä vartioidaan tarkasti, että maskia käytetään, poliisi joka kulmalla. Ja jengi vaan ohittelee täällä. Kattokaa tätä. Miettikää, miten tää on rakennettu tää paikka. Ihan symmetristä kaikki. Ihan sairasta oikeesti. Miksi Suomessa ei ole tällaisia rakennuksia? Tässä on pian kappeli ilmeisesti. Siihen voi polvistua, jos haluaa. Oho. Taidetta löytyy. Oho. Kattokaa nyt tätäkin. Onko Suomessa mitään tällaisia juttuja? Oho. Noi tolpatkin on ihan mitä hittoa oikein. Siinä taitaa olla. Tiedä kuka siinä on. Onko se Mari? Ihan sanattomaksi vetää tällainen paikka. Mä en tiedä, mistä se Rafaelin arkku täällä on. Mitä se täällä löytää? Täältä löytyy Rafaelin arkku, eli Rafael on toinen meidän suvun perustajista. Hänet on haudattu tänne. Se kuoli 1520-luvulla ja siirrettiin tänne.
Ja 1833, kun Gregorio 16 oli paavi, niin hänen hautansa avattiin ja varmistettiin, että ruumis on todella olemassa. Ja kun ruumis löytyi, niin paavi antoi hänelle lahjaksi tällaisen muinaisen sarkofagin, missä lukee, tässä makaa Rafael, jota luonto pelkäsi. Ja mitä hittoa tässä lukee? Ehkä voitte itse lukea, mä oon nyt jotenkin aivotiästä, niin kulttuurillinen hetki mulle. Ja sitten tähän on pronssinen, tommonen tyyppi. Kelaa nyt, että se on muinaiseen sarkofagiin haudattu. Ja tästä löytyy suurmies, suurmies. Hieno hetki, hieno hetki. Jatketaan vielä vähän eteenpäin. Täällä on vieras kirja, voi jättää kirjoituksen sinne, voitaisiin jättää sinne Level Gang Shit. Jonotellaan tässä vähän aikaa. Täältä pystyy ostamaan tuollaisia, niin kuin ilmeisesti tuollaisia kierrosjuttuja, että sä voit kuunnella niin kuin, mitä täällä tapahtuu. Tai mitä nämä jutut on. Ja... Sori on vähän historiallinen hetki, mä oon ottanut monta vuotta, että pääsin tänne. Hyvä, kun ihmiset kirjoittaa tuonne joku elämänkerpäänsä nyt. Joudutaan vähän oottelemaan. Eli nämä jää historiaa, nämä mitä tänne kirjoitetaan tänne. Leveli jää historiaa, myös Italia. Okei, nyt kirjoitetaan tänne. Kirjoittaa tuohon nimi. Ja sitten. Näin. Ja Finland. Great. Suuri kunnia leveliä historiaa. Tässä myydään jotain rihkamaa. Täällä on vielä joku. Mikäs tämä on? Hieno taideteos. Miettikää mitä kulttuuriartifakteja täältä löytyy. Mutta ei kai siinä. Kierros alkaa olla ohi. Sori, mä vähän ohittelin tonne Rafaelin luokse. Mut oli pakko. Odotin sitä vuosia ja... Tää ovi on aivan massiivinen. Katsotaan, päästään vielä kattoo vapaamuurarin merkkiä tuolla. Ja täältä löytyy. Gang shit sieltä löytyy. Kyllä tiedätte, mikä homma meininki on. Mutta ei siinä mitään. Kiitos kaikille kierroksesta. Ja jos teitä kiinnosti yhtään tää, niin tehdään vielä lisää näitä kierroksia täällä. Ajattelin, että Kolosseumiin menisi vielä ainakin ja vähän muihin paikkoihin. Mut joo, me jatkamme pyhää viikkoa täältä ja heippa!